Mitä luulette, herra eläinsuojelija, Mr. Krippis? Voinko saavuttaa sen kuulakkaan äänen, jolla niitin suosiota iltamissa? Haluan pari velliksi! Aivan varmasti, kun revitään nää nahariekaleet vielä täältä pois ja pannaan toi haava tosta kiinni. Eiköhän se ääni rupee siitä kirkastua. Mitä te puljaatte? Lopetetaan näin tältä päivältä illallaan. Kuoroharjoitus. Pumppaas tolla vähän raitista ilmaa niihin tyhjiin kasseihin, niin tulee mukavampi olla. Hei, koska muuten se tulee, se amerikkalainen kirurgi? 21 tuntia, 6 minuuttia ja sekunti päälle! Ja mies on tää! Otakko kässärin pois, niin päästään eteenpäin. Lisää olutta? Joo, kiit. Kärsäkäs! Hei! Kärsäkäs, oot tossa! Otan nyt pojalta lähteä jo kuoroon täältä. Katsohan, siinä on kärsäkkää oliivi. Eihän se mitään huomaa. Kyllähän putoaa komeesti. Se on hyvä. Perhana, mä juon ton marinaadin tosta vielä. Kahvia vai teetä? No, kahvia tekee. Saisiko olla kahvin kanssa leivos? Kiitos, ei. Konjakkia? Ei, minä olen kirurgi. Johan minä sanoin, ei minä voi ottaa mitään. Äärimmäisen timmissä kunnossa pitää olla huomenna. Ei tippaakaan enää alkoon. Tjaa! Emäntä, by the way. Stomach, vatsassa kiertää jotenkin, en tiedä mistä johtuu koneen paukut nämä täällä, vai kenties liha oli niin vahva, kenties konjakki, brändi, pieni brändi saattaisi rauhoittaa ja ulikin tulisi paremmin. Haluatteko siis kuitenkin konjakin? No ei, minä mitään haluan, mutta pidän konjakin mausta, sitä täällä niin tyrkytetään, niin kenties pieni tilkainen kahvin kanssa, mutta ei sitten mitään muu. Do you like brandy? Ja nyt mä haluan, että me otetaan toisiamme kädestä kiinni. Näin. Tunnetaan toistemme lämpö ja energia. Tänään me kiinnitämme huomiomme siihen, että Pertillä on edessään todella vaativa leikkaus. Tsemppiä, Pertti. Joten emmeköhän me nyt puhdistaudu ja viedä se vanha kunnon Truidien tunnetuksi tekemä kappale, jota aikoinaan myös velhot ja maahiset lauloivat. Ja yksi, ja kaksi, ja ykaako. Hyvin tässä käy. Vettäkö sä vaan ajaa kässärin päälle? Breaks out! Luku auki! Kuinka paljon meillä on vielä aikaa? Kokonainen tunti, minuutin poikane ja sekunnin serkku! Hyvä, luku kiinni. Yksi asia arvelluttaa. Mikä? No se, että Stevens ei vaan olisi lentokoneessa alkanut ottamaan ilmaisia annosviinoja. No sitä minäkin pelkään. Weffe gonna hail, well, bailin'
I'll be on the holding and the wind on the bar. I'll be on the lonely on the hmm. I'm feeling a lot. Oh, I'm on the sugar. Yeah. You're gonna burn, burn in hell, in fire! Ja sieltä tullaan. Life is a great in America, life is a great in America, life is a great in America, life is a great in America. Life is a great in America, life is a great in America, life is a great in America. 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 Väinö, kipaisitko kysymässä? Joo. Saanut saatana on mennyt juomaan jotain. Koittakaa saada Steven selviämään. Mitä me sillä annetaan? No ihan mitä vaan! Oliko hei tasottava konjakki mitään? Hiljaa! Pertti Mela on saanut vahvan esilääkityksen ja on nyt siis unessa eli narkoosissa ja hänen karvansa on ajettu. Kaikki on siis aikataulussa. Mitäs porukkaa tämä nyt sitten? No he ovat nyt niitä lääketieteen opiskelijoita, joille te olette luvannut esitellä klinikan toimintaa. Voi perkele. Tervetuloa! Herra arkkiatri, on todella suurta ja mahtavaa, että pääsemme seuraamaan tätä ainutlaatuista mähmän poisto-operaatiota. Olemme opiskelijoiden kanssa tehneet aiheesta taustaresearchia jo usean viikon. Mistä te tiedätte, että täällä suoritetaan mähmän poisto? Herra arkkiatri, itse olette iltaisin opiskelija ravintolassa paukutellut henkseleitä ja makeillut nuorille opiskelijatyttösille tästä operaatiosta. No, vai niin. Eikös me siirrytäkin tästä ja sitten sisätiloihin. Sisätiloihin ja tuota noin operaation suorittava kirurgi Erik Stevenson juuri valmistautumassa. Ja potilaan karvoja ajellaan. Panaja! Vähän tällaista. Professori, hyvät lääketieteiden opiskelijat, tervetuloa klinikallemme. Tervetuloa myös minunkin puolestani. Tämän oven takana alkaa tuota pikaa vaikea leikkaus. Kyllä se on sillä tavalla nyt kuule, että meidän on juhlat on juhlittu, että pannaan tää leipo ja onko sä Havajin kautta tullut tänne, kun se on? Minkälainen sulla on toi pupillitilanne? Sun tarvitsis kyllä nyt verota tästä pikkuhiljaa, nimittäin sulla on tärkeä operaatio. Pupilleissa ei oikein minkäänlaista reaktioa. Ennen operaatiota kuitenkin potilaalle on annettu esilääkitys, jossa potilas saatetaan narkoosiin. Sun on pulssi 32 nyt tällä hetkellä. Että mä luulen, että mä ruuttaan suhun vähän piristettä, niin saadaan sut hereille paremmin. Minkälainen viiris muuten on? Sun pitäisi tehdä tärkeä operaatio tänään, kun mä laitan tosta pikkasen adrenaliinia suhun. Se rintalihakseen kuitenkin paremmin.
On tärkeää, että ennen leikkausta potilaalta ajetaan karvat pois. Karvojen poistotapahtuma. Antakaa, minä jatkan. Otetaan vielä tosta tommonen B-vitamiinipamaus, kato, niin sulla ei makse räjähdä sitten siellä leikkaustilanteessa ihan siitä. Karvojen poisto tapahtuu partakoneen terällä vastakarvaan. Näin se saadaan karvat juuri. Herra arkkiatri, emmekö nyt voisi vihdoinkin mennä leikkaussa? Kai me sitten mennään. Mennään. Olkaa. No, mitä siellä? Aika hyvältä. Stevens alkaa pysyä jo tolpilla, mutta kun se vaikuttaa hieman aggressiiviselta, olisikohan se juonut sitä lähinnä viinaa. Joo. Koitetaan tappaa aikaa. Joo. Niin, joo. Tapetaan. No, aikaa. No niin. Rupeeko sä olemaan niin kuin leikkausvalmis pikkuhiljaa? No niin, potilas on tässä. Kerrataanpa vielä ne vaiheet, jotka potilas on käynyt läpi. Kristiina, sinähän voisit kertoa, mitä potilaalle on tehty. Olen jo tuhannesti sanonut, että potilas on narkoosissa ja että hänen karvansa ovat ajellut. Onko kaikki karvat poissa? Mitä te tarkoitatte? Sitä vaan, että onhan karvat ajettu huolellisesti. Herra arkkiatri, me olemme nyt jo puoli tuntia käsitelleet karvojen poistamista. Emmekä nyt voisi mennä asiaan. Eikö teidän mielestänne ole tärkeää, että karvat ajetaan huolellisesti ennen leikkausta? Ennen minä niin sanonut. No siltä te kuulostitte! Professori, arvoisat lääketieteiden opiskelijat, saanen itseni ja sairaan puolesta ylpeänä esitellä neurologi, kirurgi, kätilö, neljän lapsen isä, Pohjois-Amerikan Yhdysvalloista, Eric Stevens! Give me life, yeah. Mitä se sanoo? Hän huutaa puukkoa. Lempinimeltään Erik on Shakin' Stevens. Herra siuna! Piti mun silmieni tääkin vielä nähdä. Hirviömäinen sähköisen pojan lasku. Nyt loppu tuhlaus ja törsäys. Alkaa sähkön säästöviikot. Love me tender, love me sweet, never let me go. Arkkiatri Majas on siis perjantaina. Joo, kiitos, hei. Kristiina! Herra arkkiatri. Käytätkö laskinta? En. Siinä on virta päällä. Siinä on virta päällä! Batteri kuluu!